nähdä, että kestääkö tämä meikäläisen painaminen siltä. Aika liukas on tämä pinta tässä ja eihän se ole kuin yksi humpsaus, kun tuonne tippuu tuonne kylmään. Hui hyvinkäs, kyllä. No mikä se siinä oikein nakottaa? Näköjään on purkien tulla vähän poikittain, niin minä käännän se sitten oikeinpäin, niin ei kaastuisi tuo logikirja. Tämmöisessä paikassa on. Tämä on kyllä niin mukavan näköistä metsää tämän polun varressa, että on kyllä niin kiva kävellä tiellä ja on niin rauhallista. Ei taida tästä köppeästä hyttipuro yli menemään. Siinä olisi majava pato joku vanha, mutta ei se maha kyllä kestäys siihen menee. On sen verran kuitenkin leveä tuossa tuo ylityskohta, että pitää varmaan jättää menemättä siihen. Kuitenkin aika leveänä käypi tässä tämä tuonne, mutta käymäpäs kahtomassa tuolta vähän ylempää vielä, että olisiko sillä kappeita kohtaa ylitte tämä puro.